Tässä videossa mä opetan, miten ratkotaan tämä 3x3 Rubikin kuutio helpoimmalla metodilla. Ja nyt mä koitan tiivistää tämän videon mahdollisimman lyhyeksi ja ytimekkääksi, että tämä ei olisi tylsä katsella. Mä aloitin ratkomaan tätä 3x3 Rubikin kuutiota noin puoli vuotta sitten. Ja mä opettelin ratkomaan tämän samalla tavalla, miten mä nyt opetan sen teille. Mä en ole itse asiassa ratkonut mitään muuta kuutiota kuin tämän 3x3. Mutta se on hyvä, jos osaa esim. Ratkoa sen 2x2, mikä on pienempi. Eli siinä on vaan niinku 4 palikkaa. Se on niinku tämän kokoinen tyyli. Elikkä tämän ratkominen on helpompaa, kun osaa enemmän niitä algoritmeja. Ja nyt kun mä osaan ratkottaa melko nopeasti tällä mun oppimalla tavalla, niin mä oon alkanut opettelemaan lisää algoritmeja. Niitä on yleensä 10 eri algoritmeja yhdessä vaiheessa, ja mä osaan niistä vaan muutamia. Nyt mä yritän opettaa tämän mahdollisimman helpolla tavalla, ja ensin mä kerron kaikki semmoiset pääasiat, mitä kannattaa muistaa, kun ratkoo tätä kuutiota. Se, mitä pitää muistaa, kun ratkoo tätä kuutiota, on, että nämä sivun keskipisteet, sanotaan näitä sivun keskipisteeksi, niin ne ei voi vaihtaa paikkaa keskenään, ja ei voi olla esim. Että valkoinen ja valkoinen, vaan siellä on aina vaan niinku yksi sama tai niinku keskipiste. Ja valkoisen vastakkaisella puolella on aina keltainen, ja oranssin vastakkaisella puolella on aina punainen, ja sinisen vastakkaisella puolella on aina toi vihreä. Ja sitten kans, että nämä, sanotaan näitä kulmapaloiksi, niin ne ei voi esim. Olla tässä, ja myöskään nämä ei voi olla niinku tässä. Nämä kulmapalot voi olla ainoastaan näissä kulmissa, ja nämä voi olla ainoastaan vain näissä kohti. Se, mitä me ekaksi tehdään, ensimmäinen vaihe, tämä on helppo tapa, niin jos mietitään, että me pitäisi tehdä tämmöinen risti tälle valkoiselle puolelle. Tämä on valkoinen puoli meidän niin pääpuoli. Se voi tehdä miltä tahansa puolelle, mutta valkoinen on kaikista helpoin muistaa mun mielestä. Eli tähän valkoiselle puolelle risti, mutta tehdään helpolla tavalla sillä, että me käännetään kuutio ympäri sillä, että keltainen on meillä ylöspäin. Ja nyt mitä me yritetään tehdä? Me yritetään tehdä keltaiselle puolelle valkoiset nämä palat. Eli tässä on jo itse asiassa 2 valmiina, näin. Ja sun pitää vaan niinku kokeilla ja katsoa, että miten sä saat esim. Mä saan niinku tähän tai tohon, tähän mä saan suoraan nostamalla ton ylös. Mä saan tähän ton palan, tälleen. Ja sitten seuraavan mä saan silleen, että mä vaan nostan tän tästä näin ylös. Ja tavallaan aluksi tosi vaikea hahmottaa, mutta sitten alkaa selkeytyä, kun vähän niin katsoo tätä kuutiota ja pyörittelee sitä. Eli nyt meillä on tää risti. Ja se mitä me pitää tehdä, meidän pitää nyt, kun me katsotaan nämä palat, että mikä väri niissä on. Siinä se, tää kulman niin väri, siinä on tossa esimerkiksi sininen. Niin jos tämä nyt olisi esimerkiksi tässä, niin meidän pitäisi viedä tää kohta sinisellä puolella. Elikkä nyt se on sinisellä puolella. Ja se mitä me pitää tehdä nyt tässä vaiheessa, kun se on sinisellä puolella, meidän pitää vaan kääntää se ympäri. Joten nyt se tuli tälle valkoiselle puolelle. Ja tässä on se sininen. Eli se oli äsken siis näin. Ja se, koska valkoinen on keltaista vastapäätä, niin tämä pitää vaan kääntää näin ympäri. Okei. Sitten, tämä voit siis pitää tämän kuuton koko ajan näin, että tämä voi vaan kääntää näin. Ja tässä on meillä itse asiassa valmiiksi jo nyt punainen, eli me voidaan kääntää se ympäri. Nyt tässä on oranssi, joten meidän pitää kääntää tää oranssille puolelle. Näin. Ja nyt mä kääntin se ympäri. Ja seuraavaksi tässä on se meidän vihreä, niin se pitää vaan viedä tälle vihreälle puolelle ja kääntää näin. Eli nyt meillä on tää valkoinen risti, ja niissä on nämä omat värit, mikä niissä pitää olla näissä paloissa. Seuraavaksi mitä me tehdään, me ratkotaan ne kulmapalat silleen, että me saadaan tähän vihreä, valkoinen ja tohon vihreä ja tohon punainen. Tai siis me tehdään niin kaikilla kulmilla se, että siinä tulee oikeat värit, esimerkiksi sininen, oranssi ja valkoinen. Ja me tehdään se nyt silleen, että me katsotaan ensin, sä pidät nyt tätä kuutioa sillä valkoinen ylöspäin, ja me katsotaan siis, niin että etsitään täältä alariviltä, täältä, ne semmoset, missä on tämmönen pala tässä kohtaa. Täällä ei enää voi olla tällaisia, missä on valkoinen tässä kohtaa missään puolella, paitsi tässä ylhäällä. Ja nyt me etsitään esimerkiksi tässä on nyt yksi pala, tällainen mikä on tässä kulmassa. Täällä voi kans olla alla, täällä voi kans olla ylhäällä ja silleen.
Ja nyt se, mitä me pitää eka katsoa, on, että meillä on tuo valkoinen tossa. Me katsotaan sen tää väri, ei tätä, vaan me katsotaan tää väri. Elikkä se on vihreä. Me viedään se vihreälle puolelle. Että nyt se on vihreällä puolella. Ja nyt mä tiedän, että tää pala kuuluu tohon. Tähän näin. Ja mä tiedän siitä, koska siinä on oranssi. Oranssi tulee tohon, vihreä tulee tohon ja valkoinen tulee tohon. Se mitä me nostetaan se on, että nyt kun se on täällä oikealla puolella meillä, niin me käännetään tää alapala vasemmalle. Me tuodaan tää rivi alas, mihin me pitää laittaa se. Sitten käännetään takas ja nostetaan ylös. Elikkä me saatiin nyt se pala tohon noin. Elikkä se pala oli tossa. Noin. Me vaan käännetään se poispäin siitä, missä se oli. Käännetään se rivi alas, mihin me pitää saada se. Käännetään takaisin ja nostetaan ylös. Noin. Sitten me jätetään seuraava pala, mikä on täällä alhaalla, eli tämä. Me katsotaan sen väri, se on sininen. Mä tiedän, että se kuuluu tähän, koska siinä on se sininen. Se kuuluu siniselle puolelle. Ja sitten mä voin varmistaa vielä, tätä nyt ei tarvitse varmistaa, koska se varmasti kuuluu tuohon, niin oranssi. Oranssi on tässä, ja tässä on oranssi ja tässä on sininen ja valkoinen. Noin. Elikkä sitten nyt kun se on täällä vasemmalla puolella, niin meidän pitää kääntää tää vasemmasta puolesta poispäin, eli niinku oikealle, näin. Sitten meidän pitää ottaa tää rivi alas, mihin me halutaan se. Sitten me käännetään toi pala takaisin ja nostetaan ylös. Nyt me saatiin se pala siihen. Sitten meillä on aina 2 jäljellä. Nyt on semmonen juttu, että tässä alarivillä ei ole niinku tässä mitään. Mutta meillä on tossa ylhäällä ja sitten tossa alhaalla. Otetaan aikaan vaikka tää, mikä on tässä ylhäällä. Me otetaan se alas sieltä silleen, että kun se on tossa, niin me otetaan se rivi alas, missä se on se pala, eli tää vasen. Sitten me käännetään tästä silleen, että se tulee samalle riville, että se ei lähde sieltä riviltä, vaan se jää tonne. Me nostetaan ylös. Nyt me saatiin se tähän alariville. Elikkä se oli näin. Nyt kun se on vasemmalla, käännetään alas. Käännetään sitten vasemmalle, että se pala pysyy tossa ja nostetaan ylös. Ja nyt me katsotaan se väri, se on punainen. Mä viedän se punaiselle puolelle. Sitten poispäin vasemmasta, eli oikealle, alas, takas ja ylös. Sitten me tehdään nyt sama juttu kuin toi pala on tossa. Tää alas, takas, ylös. Näin. Ja sitten laitetaan se tuohon. Eli nyt me on tää valkoinen ratkottu ja tää eka rivi ja tää. Sitten on myös semmosia, tässä äsken korjautui tää tapaus, että täällä alla oli 1 pala, eli tämän keltaisen alapuolella, eli keltaisella puolella oli 1 pala. Niin se saadaan pois sillä, että sä viet sen, jos on vaikka tossa, sä viet sen siellä tyhjälle paikalle, mikä puuttuu, eli toi. Sä viet sen sille puolelle, sitten käännetään tää alas, ja elikkä nyt toi pala tulee tänne. Elikkä sä käännät sen rivin niinku siihen suuntaan, missä on tää tyhjä pala. Elikkä jos se olisi vaikka tossa, niin kun sä voit pitää sitä näin tai näin, niin jos se olisi tossa, sä käännät sen tohon alas. Sitten nyt se tulee tänne se pala, niin sun pitää kääntää vaan se 2 kertaa näin. Sitten nostat ylös, niin nyt me saatiin se tänne alas näin. Ja sitten me vaan nostetaan se tohon. Ja jos me tehtiin tää täällä valkoisella puolella, nyt me pidetään keltainen meitä päin. Elikkä se mitä me katsotaan seuraavaksi on se, että me pitää katsoa joku näistä paloista täältä keltaiselta puolelta, että missä ei ole keltaista. Elikkä tossa on, jommaskummas näissä on keltainen, sitä ei voida käyttää. Tossa tai tossa on keltainen, ei voida käyttää. Ja nyt tossa on keltainen, niin sitä ei voi käyttää. Täällä on 1 pala, mitä me voidaan nyt käyttää. Se on tää oranssi, sininen. Sitten me katsotaan nyt eka tää väri, siis tämä oranssi, mikä on tässä. Ei tätä, vaan tämä. Me viedään se oranssille puolelle, näin. Eli se on nyt niinku tossa. Tuo tommonen niinku T tohon. Ja sitten me käännetään tää pala, tää face, eli front, vastakkaiselle puolelle, mikä väri tässä on. Eli tässä on sininen, täällä on sininen puoli. Sitten me käännetään se nyt tälle vihreälle puolelle näin. Seuraavaksi, mitä me tehdään, kun tää on täällä käännettiin oikealle puolelle, meidän pitää saada vasemmalle. Me käännetään tää pala, näin, vasemmalle, tää alapala, vasen alas, käännetään vaan keskipala, mä teen siis vaan niinku näin. Ja sitten nostetaan toi ylös takaisin, näin.
Ja nyt me kävi silleen, että me rikottiin tää valkoinen, nyt meidän pitää korjata se sillä. Me nostetaan tää pala ylös, käännetään valkoinen pois, lasketaan toi keskipala, noin, ja käännetään toi, ja sitten nostetaan. Elikkä nyt me saatiin toi pala tohon. Sitten seuraava, mitä me tehdään, on se, että me etsitään taas täältä joku, missä ei ole keltaista, esim. Tää. Me viedään tää nyt sitten punaisella puolella, koska tässä on punainen. Näin. Ja sitten me katsotaan toi väri, se on vihreä. Tossa on vihreä, joten me käännetään nyt se vastakkaisella puolella, eli tänne. Ja sitten nyt tässä on taas sama juttu, että käännetään alapala tonne vasemmalle päin, koska meillä on toi oikealla tossa. Me lasketaan sen, käännetään keskipalaa, nostetaan ylös. Sitten mennään katsomaan tää, niin me taas korjataan tää valkoinen. Nostetaan toi ylös, käännetään pala poispäin. Ja sitten, anteeksi mä oon vähän huonosti selittänyt ton. Elikkä tää tosta, sitten nostetaan toi, kun lasketaan tää pala, sitten käännetään toi tohon, nostetaan ylös noin. Ja sitten tähän vielä etsitään täältä semmonen pala, missä on keltaista, esimerkiksi tämä. Sitten käännetään se sinisellä puolelle, koska siinä on sininen. Katsotaan, siinä on punainen. Tossa on punainen, ja me käännetään se taas ton toisella puolella. Ja sitten käännetään alapala vasemmalle, vasen alas, keskipala vasemmalle, nostetaan ylös. Ja sitten korjataan tää. Näin. Ja mä näytän nyt pari poikkeusta, mitä tässä voi tapahtua. Ja se, mikä meillä voi vielä olla väärin, on se, että me katsotaan nämä palat. Tässä on kaikissa keltaista, että me ei voida niinku käyttää sitä. Niin täällä on tämmönen pala, mikä on niinku oranssi kuulus tohon ja vihreä kuulus tohon. Niin se on niinku täällä, mutta se on vaan väärinpäin. Silloin me pitää tehdä tää sama juttu, mitä me tehtiin äsken, vaan silleen, että täällä ei ole mitään merkitystä, miten tää on, mutta mä pitää tehdä se silleen, että esimerkiksi nyt kun se on tossa oikealla puolella, mä pitää tehdä tää, että me käännetään tätä puolta. Me tehdään toi sama juttu vaan, että me saadaan toi pois tuolta se pala. Elikkä nyt me saatiin se tänne. Ja tää nyt tämmönen random pala. Elikkä nyt me vaan otetaan tää oranssi, laitetaan se tuohon oranssille puolelle, se kuuluu vihreällä puolella. Käännetään toiseen suuntaan oikealle alas. Sitten keskipala oikealle nostetaan ylös ja käännetään toi ylös ja sitten korjataan toi valkoinen. Näin. Eli nyt meillä on tää valkoinen tehty, eka rivi, toka rivi. Ja seuraavaksi me siirrytään tähän keltaisen puolella. Ja nyt jos sä oot tehnyt tän tähän asti, jos sä edes teet sitä kuutiota nyt, mä selitän kohta, tässä voi seuraa erilaisia kuvioita ja mä selitän ne kohta, mutta nyt tässä on tällainen kuvio. Eli nyt kun siinä on tollainen keltainen kuvio, mikä on niinku, tonne jää yksi pala, sitten tässä on tällainen, niin sä laitat tän kuution silleen, että sulla on siis keltainen ylöspäin, se osoittaa ylöspäin. Ja silleen, että tää, miten tää sanois, tämmönen kuvio on niinku tohon suuntaan, että se ei oo niinku näin tai näin, vaan että se pitäisi olla niinku näin. Mä koitan selittää teille nyt yksinkertaisesti nämä niinku suunnat, mitä tässä puhutaan, tai se miten mä selitän. Myötä- tai vastapäivä. Te tiedätte, kun kello menee myötäpäivään tai vastapäivään. Myötäpäivä on se, että me käännetään tää niinku keskipallo sinne tonne päin, niin silloin se on myötäpäivää. Tai sitten me käännetään se tänne päin, niin se on vastapäivää. Jos me käännetään tätä yläpalaa myötäpäivä, niin se menee näin. Jos se käännetään vastapäivä, niin se menee näin. Oikea menee taas näin, että me katsotaan niinku aina siltä puolelta, jos me ensin sanoo oikea, niin silloin se tarkoittaa sitä, että tämä on meidän oikea, niin me katsotaan sitä näin, niin se pyörii tonne esim. Myötäpäivää ja tonne vastapäivää. Eli myötäpäivä, vastapäivä. Sitten down on sama juttu, eli jos mä sanon down vastapäivää, niin se menee sitä, että mä katon niinku tänne alhaalta, näin, ja mä käännän niinku vastapäivään. Ja sitten tonne myötäpäivään. Left, myötäpäivä, niin se menee just tonne, ja left, vastapäivä, niin se menee tonne. Jos meillä on tää kuvio, mä palaan niihin seuraaviin kuvioihin, mutta katsotaan silti tää kohta. Elikkä me tehdään tän näin, että tää kuvio on tässä. Me tehdään front myötäpäivään,
up, myötäpäivään, right, myötäpäivään. Sitten lähdetään vastapäivään. Eli sitten me käännetään up, vastapäivään, right, vastapäivään ja front tai face vastapäivään. Näin. Nyt me tuli tällainen kuvio. Täällä voi olla tehty erilaisia kuvioita vastassa. Nyt tuli tällainen kuvio. No, nyt nopeasti mä näytän ne äskeiset kuviot, mitä voi yleensä tulla siihen. Ja äsken meillä oli se kuvio, mikä on tässä näin. Niin meillä on myös ollut semmoinen viivakuvio, pelkkä tämmöinen viiva. Ja näillä yksittäisillä paloilla ei välttämättä ole väliä. Mutta kun sä katsot, että onko siinä tällainen tai tällainen. Ja sit voi olla kans, että on pelkkä tää pala keltainen, että tässä ei ole muita keltaisia. Tai voi olla niinku täällä, mutta siinä ei muodostu tätä tai tätä, mutta mä näytän sen kohta. Elikkä nyt meillä on tässä tää. Niin äsken me tehtiin sillä, että me käännettiin face myötäpäivään. Ja sitten me käännettiin up myötäpäivään. Mutta nyt me käännetään tää right myötäpäivän ensin ja sitten vasta up. Ja sitten right vastapäivään, up vastapäivään ja face vastapäivään. Ja kun me tehtiin tätä äskeistä kohtaa, niin siinä voi olla tää kuvio tai sitten siinä voi olla tää viivakuvio. Mutta siinä voi olla myös, että siinä on keskellä pelkkä yksi, että siitä ei muodostu tätä kuviota tai tätä suoraan. Eli täällä voi olla sellaisia yksittäisiä paloja, mutta jos siinä ei ole tätä tai tätä, niin tässä ei itse asiassa sillä väliä, että kumpaa sä käytät tekstitään niin kuin sillä viiva-tyylillä vai tällä. Että sillä välitekstä näin, että eka right vai eka up. Että sillä oikeastaan väliä. Ja seuraavaksi siitä muodostuu jompikumpi, ainakin pitäisi muodostua, jos sulla on niin kuin tehty kaikki nämä kohdat oikein. Niin sitten tehdään tässä just, kun tässä on tää suora, niin näin, sitten right, up, right, ja niin kuin tälleen. Ja nyt kun me ollaan nämä kaksi tässä, niin me tehdään tää juttu, että meillä on tässä tää yksi keltainen. Ja tää on tämmönen, tää tapahtuu tälleen, että me käännetään oikea, right, myötäpäivään, up, myötäpäivään, sitten right takas vastapäivään, up myötäpäivään, sitten käännetään oikea takas ylös, eli myötäpäivään, sitten 2 kertaa yläpala, näin, eli up 2 kertaa ja sitten alas. No on tosta keltainen ja puuttuva pala on tässä, että jos meillä olisi näin, niin me ei voida tehdä sitä tästä, eikä tästä, eikä tästä, vaan me pitää tehdä sitä tästä, joten me käännetään näin. Right myötäpäivään. Eikö toi itse asiassa tää sama juttu, mikä me tehtiin äsken? Right myötäpäivään, up myötäpäivään, right vastapäivään, up myötäpäivään, right myötäpäivään, up 2 kertaa ja sitten laitetaan alas. Eli nyt me on keltainen tehty ja näin. Ja nyt tässä voi tulla vielä tällainen, mitä mä äsken selitän, että äsken meillä oli niinku keltainen tässä, sitten oli keltainen tässä, nyt meillä on niinku keltainen, keltainen ja keltainen. Eli tää voi olla myös näin. Eli tässä kohtaa me tehdään tää sama juttu vielä 2 kertaa. Eli kuitenkin tässä, että sulla on tää kuvio näin, niin me tehdään se tästä. Eli right myötäpäivään, up myötäpäivään, right vastapäivään, up myötäpäivään, right myötäpäivään ja 2 kertaa up ja sitten alas. Right siis, niinku takaisin. Ja nyt meillä tulee siis tää ja me tehdään tästä tää sama, eli right, up, right, vastapäivään, up, myötäpäivään. Ja sitten right, myötäpäivään ja up 2 kertaa. Ja sitten näin. Eli nyt meillä voi olla tää niinku tälleen. Ja sitten mitä äsken tästä tulee nyt vastaan tämä, että sulla niinku nää palat ei oo oikein. Niin sä katsot sen palan, missä on tämä, kun sä käännät, tää on niinku sun oikealla kohdalla, rivillä. Niin se, missä on oranssi suopäin, keltainen suopäin, niin sä otat sen suopäin. Eli tässä on, mutta tässä ei ole, joten sä otat tän suopäin. Sitten sä teet tän saman, mikä äsken tehtiin, right, up, right, vastapäivään, up, myötäpäivään, up, right, myötäpäivään ja 2 kertaa up ja lasket alas. Sitten voi tulla tällainen vastaan, missä on niinku 2 näin. Tästä tehdään kanssa sama, eli right, up, right, vastapäivään, myötäpäivään, up siis. Ja 2 kertaa, siis ylös, right ja 2 kertaa ja sitten alas.
Sitten mä näytän nopeasti, että kun meillä on tämmöinen kuvio, että tästä puuttuu, niin meillä voi olla keltaisen myös sillä, että meillä on tässä keltainen ja tässä keltainen, että ne ei ole niinku tässä. Ja silloin, jos ne on tässä, niin sä teet myös sitä, että sulla on nämä kaksi niinku sua päin, ja sä teet sen siitä tän, right, up, right, vastapäivää, up, myötäpäivää, right, myötäpäivää, up 2 kertaa, ja sitten right, vastapäivää. Niin sä teet sen aina silleen, että jos sulla on toi, nyt, näin, eli nyt sulla on niinku nämä kaksi, niin sä teet aina se, että sä et testa tästä, sä testa tästä, sä et testa tästä, vaan sä teet sitä, että sulla on aina niin nämä kohdat sua päin. Vaikka nämä keltaiset olisi täällä ja tää tässä, niin silti sä teet se aina se, että nämä kaksi on niin sua päin. Ja sit sä teet niin näin. Noin. Sitten meillä voi olla kans tällä, että meillä on tää keltainen risti, ja sitten meillä on tossa 2 keltaista, tossa 2 keltaista. Niin silloin me tehdään toi sama juttu, mutta sillä, että meillä on, niin me tehdään se tästä, eli tossa on 2 ja tossa on 2. Eli tästä toi. Noin. Ja sitten tästä tulee tää taas, tästä ja tässä kerran. Noin. Tästä tehdään sitten silleen, että sä voit nyt huomata, voi olla, että se on semmonen pari, että sulla on esimerkiksi 2 samaa väriä, ja tässä olisi punainen ja tässä olisi punainen, tai että vihreä vihreä. Mutta nyt meillä on kaikki ihan sekaisin, niin silloin me tehdään tällainen, että sä otat sun kuution, laitat keltaisen niin osoittamaan tonne päin, ja että sulla on valkoinen sua päin. Ja sitten sä käännät right vastapäivään, sitten up myötäpäivään ja vielä kerran right vastapäivään. Sitten tulee 2 kertaa down, näin. Sitten tulee right myötäpäivään, up vastapäivään, right vastapäivään. Sitten tulee taas 2 kertaa down. Ja sitten tulee 2 kertaa right. Näin. Eli nyt olisi pitänyt ilmestyä tänne joku, missä on 2 samaa väriä. Esimerkiksi tämä sininen. Ja juu, ei mitään muuta yleensä pidäkään ilmestyä kuin 1. Eli nyt sulla on toi sininen. Niin sä viet sen, missä sulla on 2 väriä. Niin sen värinen, mikä siinä on, niin sä viet sillä puolella. Niin nyt tuossa on sininen, mä vien sen sinisellä puolella. Ja nyt mä teen tuon saman jutun, minkä mä äsken tein. Mä teen sen sillä, että mulla on tää niin, tolla puolella. Ja nyt mulla on tää vihreä mua päin. Nyt mä käännän tämän valkoisen mua päin. Eli nyt tossa alhaalla on se, mikä oli se väri. Esimerkiksi tää sininen. Näin. Eli käännetään tästä vastakkaisella puolella, sitten käännetään näin. Ja sitten tehdään tämä sama juttu vielä. Eli right vastapäivään, up myötäpäivään, right vastapäivään, 2 kertaa down, right myötäpäivään, up vastapäivään, right vastapäivään, right 2 kertaa. Ja down 2 kertaa ja right 2 kertaa. Ja nyt meillä on sitten tällainen, että meillä on tällä 2 samaa väriä jokaisessa, eli mä puuttuu vaan nää oikealta paikalta. Ja tähänkin tässä on monta vaihtoehtoa, mitä voi olla, mutta tää nyt on aika yleinen, mikä tulee. Eli tässä vaiheessa, kun sulla on nää tällä sekaisin, että sulla on, tai siis jokaisessa niin näissä 4 sivussa, niin kuin nää on väärin, niin sit sun pitää tehdä tää kerran, jolloin sä saat katsottua, että mihin suuntaan sun pitää pyörittää tätä näitä. Mä selitän kohta sen kohdan. Elikkä nyt tulee tällainen, right 2 kertaa, up myötäpäivään, right myötäpäivään, up myötäpäivään. Sitten lähdetään vastapäivään, right vastapäivä, up vastapäivä, right vastapäivä, up vastapäivä. Sitten kerran vielä right vastapäivä ja sitten tulee up myötäpäivä ja sitten right vastapäivä. Ja nyt sulla on tällainen, että sä sait ton vihreän täyteen, tai jonkun värin, mutta nyt mulla on vihreä. Sitten mulla on noissa 2, noissa 2 ja noissa 2, ja nää on väärin. Okei. Ja sitten mun pitää nyt tehdä toi sama, mitä mä äsken tein, niin kerran sillä, että mulla on se sivu, mikä on täynnä niin värejä, niin se on niin tuolla puolella. Eli mulla on nyt tossa väärä väri, tossa väärä väri ja tässä väärä väri, joten mä teen sen tässä. Eli right 2 kertaa, up myötäpäivään, oikea myötäpäivään, up myötäpäivään, right vastapäivä, up vastapäivä, right vastapäivä, up vastapäivä. Ja right vastapäivä,
Ja sitten kerran up myötäpäivä ja sitten right vastapäivä ja näin.